No niin, kaikki pizzan ystävät. Täällä olisi tämmöistä Riitan herkkupizzaa. Polonaise ja tsenkkipizza. Tää on 2,09 hinta. Mutta meillä on taas tämmönen uutuus. Klassikko pizza, jauheliha, sour cream, onion, lukee roiskeläppä, 40 V. Siinä saa, kun mä noita testailin, niin ne on ihan saman makuisia toi. Polonaisia, senttipizza, juu, ja tämä. Mitäs mä nyt tekisin? Onko 2,1 hinnalla? Jaa, melkipä. Taidapa ottaa tosta tommoteena 1, 2, 3 ja 4. Hylly tyhjäksi, noin. Jatketaan näillä.